Olen Peter Metsälä ja toimin hankintapäällikkönä ISS-palveluilla. ISS-palvelut on Suomen johtava kiinteistö- ja toimitilapalveluyritys. Toimimme valtakunnallisesti yli 300 paikkakunnalla Suomessa. ISS-palveluilla on Suomessa käytössä yli 1200 henkilöpakettiautoa, jotka on hankittu normaali huoltoleasing-menettelyllä. Sen lisäksi tarvitsemme silloin tällöin satunnaisiin tarpeisiin autoja, jolloin käytämme vuokra-autopalveluita. Esimerkkinä voisi mainita viherpalvelun tarvitsemat autot, jolloin tarvitsemme autoja kesäkaudelle käyttöön sesonkiluonteisesti. Sen vuoksi olemme päätyneet hankkimaan lyhytaikaisia vuokra-autoja, koska se on taloudellisesti järkevämpää. Viherpalvelun puolella tilanne voi vaihdella vuodesta toiseen hyvinkin paljon. Viime vuonna aloitimme ensimmäistä kertaa viherpalvelun puolella käyttämään lyhytaikaisia vuokra-autoja ja kokemukset olivat hyviä. Lyhytaikaisen vuokrauksen etuna ovat nimenomaan joustavuus ja kustannusten ennakoitavuus, koska autosta maksetaan vain sen todellisen käyttöajan mukaan. Autoja ei tarvitse seisottaa tallissa, mikäli sille ei löydy käyttöä, vaan tarpeettomat autot voidaan palauttaa takaisin vuokranantajalle. Lyhytaikaisissa vuokrauksissa olemme käyttäneet Avis-projektiautoa ja olemme olleet siihen tyytyväisiä. Avis-projektiauto on kustannustehokas tapa hoitaa satunnaiset autotarpeet.